If you catch me at the border, I got visas in my name. If you come around here, I'll make them all day. I get one down in a second if you wait. I fly like paper, get high like planes. If you catch me at the border, I got visas in my name. If you come around here, I'll make them all day. I get one down in a second if you wait. Sometimes I think sitting on trains. Every step I get to, I'm clocking that game. Everyone's a winner, we're making our fame. Bonafide hustler, making my name. Sometimes I think sitting on trains. Every step I get to, I'm clocking that game. Everyone's a winner, we're making our fame. Bonafide hustler, making my name. Okay. Esittelet tilaisuus tietysti, että alkoholiverolaki on muuttumassa ensimmäinen. En tiedä. Itse asiassa se on nyt tämmönen EU-komissio on vuosi sitten linjannut velvoittaa jokaista jäsenmaata valmistelemaan alkoholiverolain muutoksen. Niin. Ja se muuttuu nyt sillä tavalla, että valmistevero muuttuu käytännön perusteisesti. Mitä ne sitten käytännössä tarkoittaa? Ja se on se, että kuluttajilla jatkossa on sitten mahdollisuus palauttaa käyttämättä jäänyt alkoholijuoma, tahdollinen alkoholijuoma, josta sitten saa tavallaan valmisteveroosuuden takaisin. Palautusta. Tiedetään, että voi olla. Testataan tällaista laitetta tässä, jolla sitten niin kuin palautetaan sitä alkoholia ja siitä on sitten mahdollisuutta saada veroja. Ollaan täällä vähän keräämässä niin sanotusti asiakaskokemuksia tästä. Että haluatko testata vaikka? Testataan. Onko ne ihan Pohja-Alasta juotuja vai? En mä tiedä. Katsotaan jos se joku pieni tippa. Kokeile. Se alkaa siitä, että kaadetaan sinne kaikki ylimääräinen, mitä sieltä jää. Katsotaan, joo, kyllä sieltä oli jotain. Sitten hetken aikaa sitä siinä rummuttaa. 16,023 milligrammaa etanolia, eli kuitenkin jonkin verran, ei nyt ihan älytön määrä. Se oikeastaan. Nyt sä voit sen tölkin syöttää sinne, joo, siinä laitetaan. Sen voisi tökätä sinne sisään ihan tää toimii samalla tavalla pohja edellä. Joo, se voi ihan reilusti vaan sinne. Noin. Laitetaan nyt vaikka voit painaa sitä vihreätä nappia siitä, niin saa vaan kuittiin. No, sehän tuli. Tässä semmoinen niinku kuulostaa tavallaan käytäntönä. Meillä on nyt ensiarvoisen tärkeää, että saadaan käyttäjäkokemuksia tästä hommasta. No ensimmäinen kysymys, keltä niitä jää juomata yleensä? Niin, se on kyllä tällä myös pyritään vähän kannustaa ihmisiä siihen, että alkoholia vähän kulutettaisiin vähemmän, että ei ole pakko juoda enää. Jos mä pullon ostan, niin kyllä mä sen myös juomat jätän siinä vaiheessa. Juomaan vähän. Mistä se maa tänne verohuojelmaksi? Kaikki maa tarvitsee rajoitteeksi. Yksi kerralta tupakkaa yhtään juomaan, kaljaa, ei viinejä, ei viinaa. Mistä ne rahat on? Se on kyllä. Mä en miettinyt, me toimitetaan nyt järjestelmiä. Mutta siinä on kyllä niin. Yksi luku silmättä. Raadon pitoisuus oli tässä näytteessä 0,5 megasiiver, ja se on aika paljon kyllä. Onko Salossa maaperän säteilyä? Minä en. Onko teillä raadonkaivo talossa? Toi raadon säteilyhän voi... Palautuskerroista, se iteroidaan ja differoidaan kerroista. Muodostuu 9,1. Se on ihan euro 31 olisi näillä syötetiedoilla veronpalautusosuuden alla. Noista kahdesta tölkistä. Niin, noin tipatti tässä sinne laitoon. Mitäs se kuulostaa? Bisneksen. Niin, joo, se on. Näkyy tuo paljastushommassa.
voitais oikeastaan mennä, jos tuut tähän Siellä on tässä, nyt siellä vilkkuu jotain vielä siellä näytössä. Käys katsomassa vielä, mitä siinä sanotaan. Ja sitten on tämmönen huivi myös mahdollista saada tästä. No, jos taskuun vaan mahtuu, niin Tää kumastuu. hyvä. Pannaan hyvät arkit siitä. Se on pieniä muutoksia, joita Toriparkissa tekee. Se vie noiden tolppien kohdalta muutaman parkkipaikan ne lujuusvahvikkeet siellä alapuolella. On piilossa viidakon, suojassa temppelin raunion. Valtakunta viimeinen, silmälasi käärmeiden, vain viidakko tuntee sen. Eli miten tässä homma toimii on se, että me ensin kerrotaan tuotteen nopeasti. Ja me kerrotaan nopeasti, niin sä nappaat siitä ne, mitkä iskee suhun. Sitten me käydään tästä pari tämmöistä viitekehystä, millä me luodaan sellaista ajattelua, mikä on meidän ajattelu. Ja sen jälkeen sä sitten kerrot tälle meidän asiakasyrityksen edustajalle. Tuote on tämmönen. Eli tää on suoraan tehtaalta se, mitä mainittiin. Mikä tää ero normaalisti vessaharista? No PIP-silikoilla. Tietysti on elämässä tärkeitä asioita. Se on tärkeitä asioita. Ei tarvii ääneen sanoa, että monella on tehtävä. Ja mitä niistä tämä pystyy huomioon? Katsotaan johonkin napsautettua yksilä. Niin kauan tai menee ne ruokkahaviin. Niin, oikein. Teidän tehtävänä olisi arvioida myyjän käyttäytymistä, eli ensinnäkin sitä, että kuinka tavallinen hän on. Sitten on luovuus. Luovuus on toinen merkittävä. Sitten on niin myyjän asenne, semmoinen niin reippaus ja yleinen. Joo. Se on totta. Ja sitten tietysti ammattiosaaminen. Jarno on nyt meillä sitten esittyy tämän tuotteen. Anteeksi herra, olisi ihan minuutti aikaa, ei myydä teille tosiaan. Saatte kahvit tarjolla ja pienen palkin. Vessaharia pitää mennä pienään. Eli Jarno kertoo. Olkaa hyvä herra. No niin, eli mun kaupiteetti tämmöstä äärettömän hyvää vessaharia. Tää tekee hyväksi, että tämähän on mahdottoman ergonominen. Mut sitten tää on myös hyvä äitienpäivälahja. Tää maksaa 2 kertaa enemmän kuin normaali vessaharia. Se pitää kestää myös 2 kertaa enemmän. Tää tällä pyyhitään vessa, niin se tulee heti puhtaaksi. Sillä on ei syöttää kemikaaleja ollenkaan. Ei tarvii ostaa WC-ankoja eikä muuta aineita enää lainkaan. Eli tää on ekologinen. Mikä syö ne kaikki biojätteet sieltä? Sitten mitäs tää luovuuskategoria, eli kuinka paljon niin löytyy sellaista niin... No oon mä luovimpiakin myyjiä. Joo. Vaikka näiden harjoisten alkuperä tai selvittää. Tuntuuko olosi tilanteen alusta jähmeältä? Ai niin kuin muun vai? Sinun? No joo, vähän on. Elikkä olisiko se 1–5, niin... 3. Kuinka tuttavalle side sinun ja asiakkaan välillä mielestäsi syntyy? Oletko koskaan ollut mukana teekkarin käynnässä? Jee! Eli kiitokset suuret, jos osallistutte Tampereen teknillisen yliopiston konserniin. Tai olin joskus. Oi, ihanaa. Indeksin jäädään. Koskaan ollut mukana teekkarin käynnässä. Eli te osallistuitte juuri Tampereen teknillisen yliopiston konsernin ja tuotantolorikilla Indeksin teekkarin jäädyneen. Olkalaukkua, kangaslaukkua. Kestokassi. Sitten pipo, natkeista pipo, semmonen musta pipo. Ja sitten 3 on
Siis saadaanko me lähdettyä? Joo, siis osallistua. Saiko tommonen olla? Voin ottaa. Joo, näin. Joo, mennäpä. Joo, näin. Noin, olkaa hyvä. Joo, eli kaikki ei veto kaikkea. Ja sen jälkeen niin sitten mä mulla on muutama tämmönen ajattelumalli. Labyrintissä on siis kysymyksiä, joissa ihminen joutuu tekemään valintoja ja valitsemaan kulkureittinsä omien mielipiteidensä mukaan. Ladies and gentlemen, this is Mambo number 5. Everybody in the car, so come on, let's ride to the liquor store around the corner. The boys say they want some gin and juice, but I really don't wanna be a buzz like I had last week. I must stay deep, cause talk is cheap. I like Angela, Pamela, Sandra, and Rita. And as I continue, you know they're getting sweeter. So what can I do? I really bag you, my lord. Salon torille nousi päivällä vaalilabyrintti. Salolaiset saivat kiertää sokkeloissa ja valita reittinsä sen mukaan, miten vastasivat esitettyihin vaalikysymyksiin. Kierroksen loppupuolella alkoi paljastua, että kyseessä oli tamperelaisteekkareiden vaalipila, jolla he osallistuvat teekkareiden jäynäkilpailuun. Erittäin hyvä, että tämmöisiä innovatiivisia ratkaisuja meillä löytyy. Saako kuitenkin ihan totta? Saako kuitenkin ihan totta? Eli muun muassa tämmöisiä hörjymöykköjä tuolta meidän vaalilabyrintistä löytyy. Ei vittu, oot sä nojoiskena? Eli nyt ollaan tosiaan Salon torilla ja rakensimme tänne tällaisen vaalilabyrintin, joka etsii jokaiselle kansalaiselle parhaiten sopivan presidenttiehdokkaan. Siellä on lukuisia kysymyksiä labyrintin sisällä ja ne ihmisten ratkaisut niissä risteyskohdissa, kumpaan suuntaan lähtee, millä nopeudella, millaisella määrätietoisuudella. Tämä laite analysoi sitä ja sen perusteella etsii henkilölle parhaiten sopiva presidenttiehdokkaan. Siellähän on ollut nämä sensorit, jotka on tarkkaillut sun reittiä. Samoin sitä teidän miettimisaikaa muun muassa. Nyt mitä sitten se suosittaa, hetkonen. Ootteko äänestänyt jo? En. Katsotaan, hetkonen. Nyt tää väittää, että äänesi on annettu teekkarille. Mitä tarkoittaa? Voi. Kuinka näin? En tiedä, mutta saattaa olla, jos se ihan väärässä on. Jos olette osallistunut Tampereen teknillisen yliopiston niin joukkueen konserni kautta Index, niin teekkarijäynää. Salossa on tänään teekkarijäynäämisen Suomen mestaruuskilpailut ja tää on yksi meidän jäynistä. Teekkarilla. No niin. Kyllä. Emme näin nopeasti voinut tulla. Ai tää oli huumoria. Kyllä, tässä oli tämmöstä. Hyvä! Mä täytyy käydä kaverille tästä näin joo. A little bit of Monica in my life, a little bit of Erica by my side, a little bit of Rita's all I need, a little bit of Tina's what I see, a little bit of Sandra in the sun, a little bit of Mary all night long.